Timo Jutila, onneksi olkoon jääkiekon maailmanmestaruudesta. No kiitti, pojat pelas hyvin ja pojille kuuluu toi. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi niin kuin helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Miten kotimatka sujui? Hyvin, ei mitään ongelmia, ei mitään. Kaikki on niin kuin ok. Nukuitteko viime yönä? No nukuttiin ja mentiin eteenpäin, mutta ennen kaikkea oltiin joukkueen kanssa yhdessä koko ajan. Oletteko ehtinyt vielä käsittämään, mitä oikein on saavutettu? Ei semmosia pidä miettiä. Tehdään töitä ja mennään eteenpäin ja mä oon ylpeä jätkistä. Mä tiedän mikä se homma on 95. Nyt ne saa nauttia tästä niin kuin elämästä niin kuin seuraava koko kesä. Näetkö vuoden 95 joukkueessa yhtymäkohtia tämän vuoden joukkueeseen? No kyllä se on joukkue joo, kyllä, ehdottomasti se on joukkue. Kasvo erittäin hyvin yhteen. Joo. Tästä seuraavaksi Kauppatorille kansanjuhlaan. Millaista juhlaa odotat siellä? No mennään ihan minne vaan, ihan sama, ei mitään väliä. Päätyyn asti. Pannaan Tampere sekaisin. Hyvä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.